det blev ju en revolution. Många mente att det var nu en rar farkost, och den där kunde måtte nu vara ubrukelig till rendyrsnäringen. Ja, jag är född i 62 och 63 så kom första skuten till hem till oss. Det var ingen som hade tagit den i bruk ända här i Tana. Och den blev faktiskt kört i de här fjällen, 63. Och har varit i rendyrsnäringen hela mitt liv. Det har jag född till, och det har varit huvuduppgaven och före flocken vidare efter familjen. Det är klart, hade inte vi hade skuten idag så tror jag nappe rendyrsnäringen hade varit inne idag. Folk hade nog slutat på grund av det slitet att gå till fots och på ski i all slags vär. Det är klart, vi äter ju flocken över ett stort område. Vi har ju vinterbete vårt, det är på bägge sidor av Tanaälva. Både på öst- och västsida. Skuten blev en del av min uppväxt, oavsett om jag ville eller inte. Jag var varje dag i garagen och mecka i lag med min gamla onkel. Och han lärde mig villig. Men så i 69 så började de första skuterlöparna att arrangeras här. Och det första navnet jag husker som kom av de finska körerna var, det var ju Pauli Pippola, allerede i 69. Och då var ju också, jag skulle kunna köra det ena löp i Njorga, det lokala löpet. Men det blev till att jag hållit på i cirka 10. Så jag må ju säga det att vi har varit heldiga som har en skuterfabrik så nära oss, som utvecklar maskiner för akkurat för våres förhåll här i Skandinavien. Det är väldigt tacknämligt. Och jag brukar den varje dag, hela vintern. Kurikkalaiset tekee siellä Kurikassa hyviä kelekkoja ja me tehdään täällä sitten vinhoja, ja niissä niin kuin karkeasti ottaen oli semmoista eroa, että kurikkalaiset teki hyviä kelekkoja vetotehtäviin. Heillä oli niin kuin se olosuhe semmoinen, että siellä oli vähemmän lunta ja taas meillä täällä oli enemmän lunta, ja meillä oli niin kuin koko ajan ajatuksena se, että täällä tehdyt kelekat kulkevat ja pelaavat hyvin lumeessa. Skandinaaviassa oli kova kilpailu ja Ruotsissa tippui näitä valmistajia kanssa, mutta niin sitten Vinha Taruki alkoi päättymään ja tehtaalla. Me jatkettiin sitten sitä, niin kuin sanotaan, konkurssipesän hoitoa sitten siihen syksyyn asti. No, sitten tuli semmoinen tieto, että Kurikassa olisi niin kuin huoltopäällikön homma auki. Ja ne pyysi sitten minua sinne, niin minä olin valmis heti semmoiseen hommaan. Ja minä sitten toista kuukautta kulin sitten junalla siellä. Sitten sieltä tuli yhtäkkiä semmoinen niin kuin tieto, että Valametti niin kuin tarvii Kurikasta sitten kaiken kapasiteetin, koska Valametti oli ostanut sen traktoritehtaan. Ja kun Rovaniemellä on tilat kelekkatehtaalle vapaana ja kaikki systeemit, että siirretään se Rovaniemelle.
mullahan oli ollut omana harrastuksena se kelekkojen rakentelu ja mulla oli vaimon kanssa sitten ajettiin niillä kelekoilla sitten snowcross-kisoja. Ja, eli siellä taustalla oli mulla semmoinen niin kuin harrastus puhtaasti. Ja no sitten tämä Piippolan Pauli tuli sitten puhumaan, että voitaisiko tuolla Lynxillä sitten ajaa niin kuin snowcrossia ja jos rakenneltaisiin sitä. Ja tietenkin kun mä olin itse kauhean innostunut asiasta, niin mehän meni heti meidän toimitusjohtaja Lauri Luopajärville puhumaan, että voitaisiko me rakentaa semmoinen vehe. Ja no se oli uutta aivan, koska tämä Rovaniemen tehtaan strategia on tehdä puhtaasti työkelekkoja. Pauli ja sitten Kolopasen ja saa Aamaslo Eerik ja meikäläinen, niin alettiin rakentamaan sitä, otettiin se kapiatelainen työkelekka siinä niin kuin pohjaksi ja siihen alettiin sitten soveltamaan. Se tuntui niin kuin alkavan toimimaan se homma, niin siitä lähti sitten tämä vapaa-ajan kelekka liikkeelle täällä Rovaniemellä. Och därför hela Lynx-historien börjar således i det här huset. Det tog i alla fall väldigt lång tid innan det blev lite ordning på torpet. Men så småningom blev det ju det. Men de backade en liten bit när vi liksom kom in i Lynx. Det var alltså inte, det var alltså produkterna designmässigt och sådär. Det var tekniskt sett var det inte sådär topp inte. Men jag var ju tvungen liksom att hitta, få intresse på marknaden. För det var ju det som var viktigt, att hitta sådana här argument som kunderna, användarna, återförsäljarna nappade tag i och tyckte att fan, det här var bra. Och då är, nu kommer jag inte ihåg årtalet, men då höll jag jävlar på att dö. Jag fick reda på våren att man hade tagit bort från sortimentet både 320-an, 535-an och 520-an. Det var alltså alla basmaskinerna. Och 535-an var ju den verkliga basmaskinen. Det var ju den mest sålda lynxen av lynxproduktionen. Jag blev så förbannat förtvivlad. Så jag skrek säkert i telefon och den vd som var då, han förstod att han inte tillhörde de populäraste hos mig. Och då säger han det att ja, men vi har ju en 39. Det var en ny modell. GL39 är en benämning som kommer härifrån. Det var liksom den här typen av problem. Och jag tror faktiskt, om inte jag hade varit så argsint, om jag inte hade varit så envis, om jag inte hade varit så jävla otrevlig, så hade mycket av det här aldrig blivit av. En annan sak varför vi fick fäste på marknaden, det var att de stora grabbarna, vi var ju liksom katter bland hermelinerna. Här kommer en Aimon Arvi och ska sälja Lynx som alla skrattar och pekar finger åt. Det var ju liksom, haha, den där maskinen, det är ju bara skräp. Ser för jävligt ut. Det upptäckte jag också ganska snart att, bra. Bra att ni pekar finger åt oss. Bra att ni inte bryr er om oss. Bra att ni inte är rädd för oss. För när jag liksom upptäckte det att alla konkurrenter, de bryr sig inte om oss. Ingen trodde på oss. Då får vi jobba i fred. We'll be right back.
Jussinhan me tunsiko Jussikia jo Motskarilla, niin sille puhumaan ensin, että mitä jos me alkaisi ajamaan tuota kilpaa sillä lynksillä, että meillä on kyllä selvät sävelet, että miten pitäisi tehdä, että kun mä oon ajanut noilla muilla kelikoilla, niin mikä niissä oli niin hyvää. Tai niin semmoisia erikoisosia ja tehdään samanlaisia siihen lynksiin. Ja meitä oli pääasiassa 3-4 henkilöä siinä aina lauantaina kokoonnuttiin tiettyyn aikaan sitten aamupäivällä ja keskusteltiin aina porukalla, että mitä niin tehdään, että ja yksimielisyys oli voimakas, että sehän oli se into valtava, eikä siinä mitään niin palakkoja pyydetty, että me vaan niin harrastuksena tehtiin. Taisi olla sunnuntai oli semmoinen päivä, että pidettiin vapaata, mutta maanantaina, tiistaina, keskiviikkoina ja torstaina ja vielä perjantainakin illat tehtiin sitä kelekkaa. Joo, Aimon arvio oli tämä maahantuoja Alkapin omistaja ja hän niin vaati sitten niin omille kuskeille niitä kelekkoja ja niitähän tehtiin seuraavalle vuodelle sitten näille pojille Ruotsiin. Ja då började vi naturligtvis, fast det kostade oerhörda pengar, så började vi då bygga upp en feeling genom tävlingar. Jag engagerade fantastiska tävlingsförare. Och till slut fick jag faktiskt igång fabriken. Och det var nog säkert Tapio. Han var väl dåvarande produktionschef och var nere med. Vi började bland annat det här med lynxgubben och vi började bygga upp en lynxprofil. Jag menar lynx latin betyder lodjur. Vi måste personifiera lynx. Man gör snöskoten nästan till en form av levande person. Mitä siinä tapahtui, niin sitten kun saatiin peltinokka valmiiksi ja päästiin sillä ajamaan, niin kyllä kun se eka kerran ajettiin siinä tehasta ympäri, niin se jo siinä vaiheessa huomasi, että ei helkatti, että tämä on hieno peli. Että seuraavalle vuodelle tämä Aimo Larvia sanoo, että teidän pitää tehdä semmoinen urheilukelekka, jota voi hän myyä. Siitä lähti sitten tämä GLS liikkeelle. Lähettiin ensimmäisiin SM:iin, niin ne ihmiset kysyivät, että mitä te olette tehneet, että ette voi pärjätä. Ja no, eka lähtö oli, niin vaari veti ympäri siinä ensimmäisellä kurvissa ja sillä ei ollut oikeastaan mitään kiirettä. Se korjasi siinä kimpsunsa ja kampsunsa ja laittoi lasit päähän ja lähti ajamaan. Ja oliko siinä 3 kierrosta mennyt, niin se oli keulassa. Siinä vaiheessa kansa niin kuin kohahti siinä. Sitten kun Pauli pääsi ensimmäisestä erästä voittajana, niin kaikki vaan katsoi siihen. Kukka ei puhunut mitään. Niin ne oli sanattomia muut. Voi sanoa näin, että selkäranka katkesi ja muilla ja se ei ole meillä vielä katkennut.